Morjesta. Mä oon Simo Kurvinen, osteopaatti täältä Kuusamosta ja nyt tässä ihan vuoden alkuun nyt on ensimmäinen päivä tammikuuta ja on tässä uutta vuotta nyt vastaanotettu ja tämä joulun pyhä hässäkkä on takanapäin ja tietenkin tuossa vielä ensi viikolla on tuo maanantaina tuo Loppiainen on vielä punainen päivä, mutta päästään sitten semmoiseen normaali työrytmiin ja näistä viikkopyhistä erilleen, niin ihan mukava vähän kerrata tässä tätä vuotta, mitä tässä on niin oikein saatu aikaa. Ehkä vähän henkilökohtaisessa elämässäkin, mutta lähinnä sitten tämän työmerkeissä ja mitä kaikkea tähän on niin liittynyt tähän osteopatia opiskeluun ja työn tekemiseen, että minkälaisia painotuksia tässä on ollut. Yleensä ottaen niin vuodenvaihde on ollut mulle nyt semmoinen tavallaan vähän semmoinen inventaariovaihe, että siinä vähän semmoisia asioita, mitä on niin viime vuonna testailtu ja mitkä ei ole lähtenyt oikein toimimaan tai tuottanut itsellä tai asiakkaalla terveydellisiä toiveita niin lähtenyt toteuttamaan, niin nehän on silloin aika jättää pois. Semmoisia asioita ei kannata siinä elämässä kantaa mukana, mitkä ei vaan niin toimi eikä tuota sitä hyvää olon tunnetta ja levollista mieltä ja kehokipujen taakse jättämistä. Että ne on vaan niitä inventaarioita kannattaa aina vähän silloin tällöin tehdä ja vuoden vaihe on semmoinen aika, että varsinkin siinä kun se loppuvuosi mennään sitä pimeyttä kohti ja tietenkin siinä vähän se pimeys tekee toiselle enemmän ja toiselle vähemmän vähän sitä että ne voimavarat vähän hupenee tässä ennen kuin taas vuodenvaihteen jälkeen kun päivä lähtee jatkumaan, niin sinne on mukava lähteä niin kevennetyn mieliin ja ehkä jotakin tavoitteitakin sille vuodelle voi asettaa sitten, että semmoisia realistisia tavoitteita ja niitä kohti mukava lähteä sitten soluttelemaan, että pitenevän päivän puolelle niin aina kaikki tuntuu paremmalta ja vaikka siinä pimeässäkin ajassa on niin hyvät puolensa, että itse entistä enemmän on alkanut pitämään sitä pimeydestä, kun silloin vähän ollaan siellä niin kuin voisi sanoa, että talviunin vaiheissa, että siinä joutaa tai saadaan miettiä niitä asioita vähän syvemminkin, että kun ei kaikki olekaan niin luonnonvalon ehdolla pääse toimimaan, että päivän pituuskin on lyhyempi ja unta tarvitaan enemmän ja väsyttää helpommin. Mutta kaikki me tarvitsemme sen ajan. Siitä on vain löydettävä, ne ovat positiiviset asiansa. Silloin taas lähdetään sinne kevääseen menemään ja kohta me huomataankin, että on taas juhannus ja taas keskikesän juhla ja taas lähdetään menemään joulua. Että nämä vuodet menee kyllä aika vauhdilla. Omalle kohdalle niin vuosi on ollut, niin kuin monet edellisetkin vuodet, niin hyvin kurssitäyteinen. Ja vaikka se on kurssitäyteinen, että sitä monikin ajattelee, että ehkä raskasta käydä paljon kursseja, mutta minulle ne on ollut kyllä semmoinen voimavara ja aina sieltä on jotakin työkaluja löytynyt ja nimenomaan se, että henkilökohtaisesti siellä kun tuttujen kollegojen kanssa ja useita päiviä aina vietetään aikaa ja jutellaan ja filosofioidaan ja muistutetaan aina niitä osteopatian periaatteita, niin kyllä ne on lähinnä niin kuin syventäviä juttuja, jotka taas voimaannuttaa ja avaa niitä asioita sitten
mitä se osteopatia niin kuin perimmiltään on, että niitä asioita on aina hyvä, vaikka tavallaan semmoista vähän uuttakin asiaa välillä tulee, mitä ei ole tullut opiskeltua, niin että ei unohdeta niitä peruslähtökohtia, että mitä se osteopatia on. Että viime vuonna niin kuin vuosi sitten tammikuussa lähti liikkeelle se Saariselällä se tuplakurssi, eli se oli 2 4 päivän kurssia ja se oli oikein sukse, että sinne kyllä oli niin valtavan paljon sitä tulijaa, että siinä oli kaikkiaan, en nyt tarkkaan muista, mutta taisi olla lähemmäs 90 kurssilaista niillä 2 kurssilla, että se oli aika huima tapahtuma, että tietenkin siinä moni ajattelee, että miten opettaja pystyy yksin tuommoisen kurssin vetämään. Mutta siinä on sillä tavalla, kun siellä on monen vuoden ja tavallaan tämmöisiä niin kuin on uusia osteopaatteja, jotka on jonkun verran opiskelleita, sitten näitä lisäkoulutuksia ja sitten on myös niin kuin kokeneempia, joille se on jollakin tavalla jo semmoista toistoa ja sitä tavallaan semmoista syventävää havainnointia, niin tavallaan siinä pystytään niin kuin se kurssin harmonia saamaan semmoisen, että kaikki saa jotain. Ja sillä tavalla pystytään taas niin kuin viemään niitä asioita sinne omalle praktiikalle, että saataisiin parempia hoitotuloksia. Se tammikuun kurssi on perinteisesti ollut semmoinen hyvä lähtö sinne kevättä kohti, että hieno startti ja tuossa nyt en kaikkia kursseja nyt muistakaan, mitä kaikkia on tullut viime vuonna käytyä, mutta niin semmoinen 6, onkohan periaatteessa 7 4 päivän kurssia kävi viime vuonna, että aika paljon vietettiin siellä kursseilla ja kollegojen kanssa ja opettajien kanssa sitä aikaa, että se on sitä ammattitaidon jalostamista ja oman työhyvinvoinnin säätämistä ja tekemistä, että se arki olisi siellä työpraktiikalla sitten aina helpompaa. Käytiin tuossa muutamia reissuja siellä Hollannissa ja Outdoorpissa, Mereriopissa ja sitten oltiin myös tuolla Ranskassa, käytiin Phase 9 kurssilla Christian Sullivanin opissa ja se oli hieno kurssi silloin syksyllä ja siinä oli myös yksi shokkikurssi, jossa oli mukana siellä Vihdissä mutta erityisesti mikä jäi mulla mieleen niistä viime vuoden kursseista, ne oli kesäkuun alun siellä Outdoorpissa niin tämmöinen hormonaali asioihin perehtyvä kurssi, niin se oli semmoista niin kuin silmiä avaavaa. Taas siltä kantilta, kun näyttää, että noita hormonihäiriöitä, ne on vain yleistyy ja ne taas juontaa sitten monen muuhun asiaan niitä ongelmia, niin se oli semmoinen oikein kunnon tietopaketti, minkä Werner Van Kamp siellä antoi meille, että se kyllä jyrätti sitä asiaa liikkeelle selkeästi, että niihin asioihin tullaan paneutumaan ja kun se on, jos osteopaattisesti noita hormoniongelmia tai haasteita hoidetaan, niin siinä pitää sitä kokemusta jo olla sitten jo pitemmän aikaa, että niitä pystytään havainnoimaan niitä häiriöitä, missä niitä on siellä kehon ja hormonitoiminnan ja akselilla, että siihen pystytään ihan oikeasti vaikuttamaan. Ja itse kyllä huomasin kyllä monellakin eri tasolla sen, kun sieltä kurssilta kun tultiin ja paljon tehtiin niitä hoitoja ja demonstraatioita siellä, niin kyllä jotakin niin kuin kehossa lähti tapahtumaan, että se antoi sitä uskoa siihen, että tämä oli kyllä aika kova juttu. Ja nyt tammikuussa sitten 10. päivä, kun lähdetään taas sinne Saariselälle, niin
siellä on taas toinen niistä kursseista on se hormonaalikurssi, että mielenkiinnolla odotan, että mitä se opettaja on sinne taas saanut lisää semmoista syventävää, että siinä useita kursseja kuitenkin tulee tähän saman asian ympärille jo kasaantumaan, että minkälainen kokonaisuus siitä tulee, mutta niin, että siinä on niin paljon sitä asiaa ja että mitkä tekijät vaikuttaa minkäkin hormonituotannon syntymiseen ja kehittymiseen niin siinä on varmasti aihetta moneksi kurssiksi vielä tulevaisuudessakin. Ja sillä saralla siellä ollaan sitten, että mietitään, että miten sitä taas sitten syvennetään sitä juttua ja sillä lailla taas niin tuleva vuosi on niin kuin lähtee näin liikkeelle ja mullahan nyt tietenkin tässä vuodenvaihteessa nyt on vähän ruuhkautunut nuo ajat, että oikeastaan vapaat ajat siinä nyt menee sinne vasta sen kurssin jälkeen, että klinikka on kiinni 10-19. päivä tammikuuta ja sitten 20. päivä maanantaina taas sitten klinikka auki, että sieltä ja sieltä viimeiseltä viikolta tammikuuta alkaa aikoja löytymään, että päivittelinkin tuonne Facebookiin justiinsa tänä päivänä ne vapaat ajat sinne ja ei muuta kuin sieltä ottakaa omanne. Muun muassa tämmönen hormonaalinen juttu, että niin kuin olen aikaisemminkin huomannut, niin varsinkin teini-ikäisillä tytöillä ja pojilla niin alkaa olla näitä tytöillä varsin niin tämmöisiä kuukautiskiertoon liittyviä ongelmia ja pojilla taas sitten on myös näitä ongelmia sitten, mitkä liittyy taas niin kuin siihen mieheksi siirtymiseen ja vaiheeseen, ja monta muutakin sitten, mitkä tavallaan siihen jaksamiseen ja vuorokauden rytmiin, uni, valvetila, jaksottamiseen ja hyvään yöuneen ja tavallaan sitten myös niin kuin siihen yleiseen jaksamiseen ja oppimisjuttuihin siellä koulumaailmassa tai sitten työelämään siirtymisvaiheessa, että siihen on monia tämmöisiä niin kuin meidän arkeen liittyviä juttuja, jotka vähän provosoivat niitä hormonituotannon häiriöitä, että niistä tietenkin siinä on aika monta osa-aluetta, että mitä meillä kannattaa sitten tällä praktiikalla aina lähteä purkamaan. Mutta ehdottomasti, jos on tämmöisiä jaksamisen kanssa ongelmia tai tosiaan kuukautiskiertoon tai muuhun tämmöiseen kehitykseen liittyviä juttuja, niin kannattaa osteopaatilta kysäistä, että jotka on perehtyneet näihin asioihin, niin voidaan lähteä pohtimaan niitä pulmia, miten niitä ratkotaan sitten. Että se on semmoinen juttu, mikä on tässä nyt aika selkeästi tapetilla, että siinä osataan meidän ruokavaliokysymystä ja taas sitten on nämä älylaitteet, tietenkin tässäkin on hyväksi koettu tämmöinen videoyhteys, miten näitä videoita ja tietoja saadaan jakoon, niin näissä on ne hyvät puolensa, mutta se, että sillä ei sitä vuorokautta kannata lähteä täyttämään sitten, että tuijotetaan sitä ruutua siellä, että se meidän havainto ulkopuoliseen maailmaan niin lähtisi supistumaan ja se tavallaan, niin kuin voisi sanoa, että kapenee, että mitä tiiviimmin me katsotaan tuohon ruutuun tuntikausia vuorokaudessa, niin se muu maailma ja havaintoakseli siellä ja tavallaan kommunikointi, se hiljainen kommunikointi sen ympäristön kanssa, niin se vaan kutistuu ja tavallaan sitten kaikki ne toiminnat sitten esimerkiksi siihen hormonitoimintaan, niin ne vaan lähtee kutistumaan siellä ja se kapasiteetti niille muutoksille, mitä siellä elämässä tapahtuu, niin se ei pystykään reagoimaan niihin muutoksiin. Niin sitten se kun vähitellen siellä syntyy se ongelma, niin
niin sitten ne vaikutukset tavallaan huomataan vasta, voi mennä vuosikausia, että se alkaa niin kuin näkymään vasta siellä arjessa, että ne on vähän semmoisia petollisia ja salakavaaleja juttuja, että niitä tosiaan osteopaatit pystyy sitten, jotka tämmöisillä perinteisillä menetelmillä hoitaa näitä tavallaan sitä kokonaisuutta siinä kehossa, että siellä huomioidaan se kehofysiologia ja toiminta ja anatomia ja sitten suhteessa tähän niin kuin luontoakseliin. Ja muun muassa sieltä niin kuin se embryologian kautta, mihin henkilökohtaisesti on kiinnostus on kova, että sen kautta pystytään niitä ja ymmärtämään niitä erilaisia juttuja sitten, että miksi asiat vaan toimii näin, että miksi ne ei voi aina mennä sieltä terveyttä kohti, vaan ne keksii jonkun kompensaatio, miten ne toimii ja jotkut arvot lähtee, veriarvot tai hormoniarvot verestä mitattuna tai muuten niin lähtevät muuttumaan. Se loppupelissä se on kyllä monimutkainen juttu, mutta kuitenkin siihen tätä embryologian kautta niin pystytään vaikuttamaan kyllä osteopaattisella hoidolla. Että se on semmoinen asia, mihin tullaan niin kuin jatkossa enemmän paneutumaan sitten. Että semmoinen minun ajatus tällä hetkellä on siihen, mikä liittyy tähän lisäopiskeluun. Mutta tosiaan tämmöistä, kun puhutaan keskushermoston tasapainottamista, eli autonomisen hermoston tasapainottamista, niin sen kanssa yhteen liittyy hyvin vahvasti tämä hormonitoiminta myös, että se on hormonitoimintaa ei pysty oikein tasapainottamaan, jos ei ole kokemusta tai taitoa tietoa sen keskushermoston tasapainottamisen kanssa. Että se on vain sitä kokemuksen kautta sitten tulee se, että tämmöinen asia nyt on tässä tapetilla tällä hetkellä ja tosiaan niin kuin vuosi alkaa vilikkaasti, lahjakorttikauppa kävi jouluksi ihan kiitettävästi ja sitten näitä e-passi Smartum ja näitä maksuja tuli tässä loppuvuodesta aika paljonkin ihmistä halusi ottaa kun ne vähän jäi taas niin kuin viime tinkaan vuoden loppuun, että ne osti itsellensä niitä lahjakortteja sitten ensi vuodelle. Mutta muistakaapa niin käyttää ne lahjakortit sitten, kun niissä on, minä päivitän ne sillä tavalla päivään, että se on joku 3 tai 6 kuukautta on käytössä, niin käyttäkää niitä hyvissä ajoin, älkää jättäkö sinne viime tinkaan, että ennen kuin se alkaa se päivä mennä umpeen, että tilatkaa ajoissa aika. Siinä ei kannata odottaa sitä pahempaa kiputilannetta tai pahempaa pulmaa, se kehopulmaa, niin se voi jää ennakoijakin sieltä, että käyttää ajoissa käyttämässä ne lahjakortit pois. Se on aina pystytään niitä aikoja järjestelemään sitten niin kuin toiveen mukaan molemmin puolin. Että semmoinen on niin kuin toive tälle alkuvuodelle tässä. Myös sitten tämä lahjakorttihomma on siinä niin kuin hyvä myös saada niitä uusia asiakkaita liikkeelle, että jotka ei ole käynyt allekirjoittaneen hoidossa, niin siellä kun on niitä lapsia tai kummilapsia tai lastenlapsia, kun näette, että ne ei oikein hyvin voi, että siellä vanhemmat malavoo vaikka lasten itkusi öiden vuoksi tai vatsavaivojen vuoksi tai ihan mitä vaan kehityksellisiä haasteita, niin käykää ostamassa lahjakorttia ja antakaa niille vanhemmille tai niille kummilapsille niitä lahjakortteja, niin sillä tavalla se voi auveta se ihan uusi juttu sinne, että sitä arkea ihan oikeasti pystytään helpottamaan näillä hoidoilla. Ja monen ikäistä sitten, että ihan sitä vauvasta lähtien, niin
kyllä pystytään turvallisin menetelmin niitä hoitamaan. Ja kiitettävän paljon kyllä on minun asiakkaana käynytkin niitä vauvoja ja äitejä ja isiä, että siinäkin tietenkin semmoinen pitää ottaa huomioon, että jos se on se vauva itkuna, niin jossakin tapauksessa vaan pitää hoitaa se äitikin ja sitten myös isä, että siellä voi se perheharmonia olla niin haasteellinen, että se tarvitsee sen koko ryhmän ja perheen tuen siihen, että se lähtee sen muutos tapahtumaan siellä. Että ne on aika yllättäviäkin juttuja, mistä niitä voi niinku lähteä purkamaan. Että monesti ajatellaan, että siellä on vaan se lapsen tietty vaikka suoliston huono toiminta tai muuten niinku on syömishaastetta tai muuta tai pukulauttelua tai ihan mitä vaan vauva-ikään tai liittyvää, niiden tapahtuman ketju, miten se on sinne syntynyt, niin se voi olla joskus aika erikoinenkin, että niissä kyllä niissä vauvoissa on niitä jännitteitä, jos on äitissäkin ja isässäkin, että se on sieltä kautta sitä vaikutusta voidaan saada vähän niin kuin siihen koko perheeseen. Että lapset on asiakaskunnassa on todella vahvasti ja se on kyllä hyvä asia. Mutta tosiaan kaiken ikäisiä pystytään hoitamaan ja aina kannattaa sitä osteopaatilta kysästä sitten, että miten kun mulla on tämmöinen juttu, että miten tätä lähdettäisiin niin lähestymään, niin mietitään ja pähkäillään sitten yhdessä niitä asioita. Että tämmöinen niin kuin hoitomuoto tai osteopatia on, että se ei aina mennään se kehon niin kuin ehdolla, että ei niin kuin lähdetä väkisin asioita muuttamaan, vaan se pitää mennä harmonisesti sen kehorekvenssin kautta, että mikä sillä on kapasiteetti siihen muutokseen. Ja joskus se voi kestää, että semmoinen konkreettisen muutoksen saaminen voi niin kuin aikuisellakin, jos se on hyvin krooninen vaiva tai on jo adaptoitunut se keho käyttäytymään tietyllä tavalla vuosien tai 10 vuosien aikana, niin ennen kuin se saadaan se kunnon konkreettinen muutos, niin se voi vaatia sen muutaman käyntikerran, että siihen yhteen käyntikertaan, jos jätetään se, niin sieltä jää hyvin paljon mahdollisuuksia kyllä käyttämättä silloin, että se vaatii vähän, että kyllä osteopaatti, tai minä ainakin sen tunne, että toisella tai kolmella kerralla sen, että mitä asioita siellä on muuttunut ja onko tämä niinku semmoinen juttu, että tätä kannattaa meillä jatkaa, että tietenkin jos se on pitkäaikainen vaiva ja tuskallinen hankala ollut, niin se pitkäjänteisyys on vähän joskus on vähän niinku hankalaa, että ne odotukset on korkeat jo ensimmäiselle tai toiselle hoidolle, että niitä valtavasti pitäisi sitä muutoksia saada aikaa, mutta se ei välttämättä, se keho ei ole siihen valmis, jos ei tehdä sitä pohjatyötä oikein kunnolla siellä ei ole sama. Ja pitemmällä aikaa on myös siinä sitten semmoinen merkittävä tekijä, että se vaatii, kun paljon sitä hoitoa tapahtuu siellä hoitojen välissä, että 2-3 viikkokin, jos on hoitoväli, niin sillä voi tapahtua viikon puolentoista päästäkin paljon asioita, vaikka niitä ei tapahtumia välttämättä tunne siinä hoitotapahtuman yhteydessä. Että siitä voi niin monenlaista ajatusta sitten löytyä, että mitkä siihen asiat liittyy. Tämmönen juttu. Ja ei siinä, käykää katsomassa sen mun kotisivut osteopatiakuusamo.fi ja sitten siellä Facebook-sivulla Osteopatiaklinikka Simo Kurvinen, niin sinne mä päivitän niitä vapaata hoitoaikoja, niin käy sieltä ottamassa sopiva aika itsellesi ja sitten
lähetät mulle viestin, tekstiviestin tai soitat mulle, niin se on kaikkein nopein tapa on tähän yhteydenpitoon, että voitte tietenkin sähköpostiakin lähettää, mutta kaikkein nopein tapa on lähettää tekstiviesti tai WhatsApp-viesti, niin sen mä kyllä heti näen tuosta ja pystyn aika lyhyellä aikaa aina vastaamaan sieltä. Että tämmöisillä ajatuksilla lähdetään tähän vuoteen 2025 ja mennään sitä terveyttä kohti taas ja lähdetään tekemään isoja juttuja vähitellen. Niin sillä tavalla me pysymme ja immuniteetti pysyy vahvassa iskussa ja pysymme terveempänä ja työkykyisenä ja nukumme paremmin ja havainnoimme tätä ympäristöä ja itseämme paljon vapaammin ja ajatukset vapautuu ja todella paljon hyviä asioita tapahtuu, kun käytte osteopaatilla. Tämmönen juttu. Ei muuta kuin laittakaa viestiä ja ollaan yhteydessä. Morjens!